Tervetuloa mun ekalle YouTube-videolle. Mä oon 19-vuotias yrittäjä ja mun tavoitteena on tämän vuoden aikana rakentaa yritys, joka tekee 10 000 euroa kuukaudessa. Ja tällä hetkellä ei olla vielä lähelläkään sitä. Mä rakennan siis yrityksille AI-ratkaisuja ja automaatioita. Ja yritän samalla opetella myyntiä, hankkia asiakkaita ja tehdä tästä oikeasti kannattavan liiketoiminnan. Ja mä en oikeasti tiedä, kuinka nopeasti mä pääsen mun tavoitteeseen tai pääsen mä siihen ollenkaan, mutta sen takia mä haluan dokumentoida tää. Ja tällä kanavalla mä tuun näyttää rehellisesti, mitä mä rakennan, missä mä onnistun ja missä mä epäonnistun. Ja tässä videossa mä kerron, että kuka mä oon, missä tilanteessa mä oon ja miten mä aion saavuttaa ton 10 000 euroa kuukaudessa. Mä oon 19-vuotias yrittäjä Suomesta ja mä perustin mun ensimmäisen firman 17-vuotiaana. Ja tässä mä opin pyörittää verkkokauppaa, opin asiakaspalvelua ja myyntiä. Ja tietenkin sen, että kuinka vaikeeta oikeasti yrittäminen on. Ja sen jälkeen mä kiinnostuin enemmän AIsta ja nyt mä teen yrityksille AI-agentteja, automaatioita ja muita ratkaisuja, joilla mä autan yrityksiä kasvamaan ja helpotan niiden myyntiä. Ja on kuitenkin vasta tosi alkuvaiheessa ja sen takia mä päätin aloittaa tämän kanavan, enkä vasta sitten kun kaikki on onnistunut. Ja suurin ongelma tällä hetkellä on myynti. Mä tarvin selkeämmän tavan tarjota mun palvelua ja parantaa sitä, miten mä hankin uusia asiakkaita. Ja tällä hetkellä mun firman tulot koostuu yksittäisistä projekteista ja pienemmistä jatkuvista töistä. Ja tavoitteena on päästä tilanteeseen, jossa mulla on jatkuvia asiakkaita ja sen lisäksi erillisiä projekteja. Ja tää mun 10 000 euron suunnitelma perustuu 3 asiaan. Palvelun selkeyttäminen, asiakashankinta ja jatkuva laskutus. Eli lähtötilanne on se, että mä oon 19-vuotias yrittäjä, yritän rakentaa osaamisestani kannattavan liiketoiminnan. Ja seuraavissa videoissa mä tuun näyttämään, että miten tää mun tavoite etenee käytännössä. Eli mä tuun joka viikko postaa videon, jos mä kerron, että mitä mä oon tehnyt, mikä on epäonnistunut ja mitä olisi voinut tehdä paremmin.